Okei, jatketaanpa sitten tämän parissa. Tietysti. Mie tarviin tuon turbinekontrollerin. Noin. Ja tyrkitään se johonkin. Sitten. Mie tarviin turbine fluid portteja. Kaksi kappaletta. Yksi ja kaksi. No, sitten me tarvii myös reaktorkuulantaportteja. Miksi me muuten aikaisemmin tehneet tälleen näitä pistoneita? Myös kaksi kappaletta. Ja tyrkätään ne tänne. Eli tohon reaktorkuulantti ja tohon reaktorkuulantti. Ja nyt kun katsotaan tänne, niin tänne on ilmestynyt tämmösiä. Täällä on niinku noit nestettä tuolla noin. Ja huomata, että tää on kuumenee. Mä en tiedä, onko se paha asia. Tai niinku, että voiko se tapahtua mitään ikävää, jos toi kuumenee liikaa. Mut niin. Siinä myös, aina nyt kun me sammutin sen, niin mut huomataan myös, että se ei tuota tuota energiaa tuosta noin oikein. Niin. Mä en ajatellut tätä oikein. No, meillä on täällä. Myös mä laitoin tänne juttuja, mutta mä en sit vissiin laittanutkaan. Pien hetki. Elikkä laitan tänne tämmönen varavirta sydämi. Eli tuossa on toi kontrolleri. Se käyttää ton verran energiaa. Niin katkaistaan vielä toi piuha tosta, että se on ainoastaan tolle. Ei kenellekään muulle, koska muut ei tarvii sitä. Ja tuohon noin. Ja noin. Okei. Offline. Power is low. Liian vähän virtaa mukaan. Paljon nää tuottaa? Nää tuottaa 80, mikä se on? 8, 16, 24, 32. Aivan. Toi ei tuota tarpeeksi. Niin ja me vaan kokosin ton uudelleen ton reaktorin. No joo, me voisin toki katkaista täältä jonkun osan pois tätä verkkoa. Mitä meidän tarvii? Tuo. Tosta noin, piuha poikki. Niin nyt todennäköisesti tää kuluttaa vähemmän energiaa, että tää nyt riittäisi. Ei ihan. No, katkaistaan tuokin, koska meidän oikeasti tarvii. No jos nyt se on vaan kahdessa kohtaa tää sama juttu poikki. Heitän tonne tuo piuha. No niin, eli nyt se ainakin toimii. Eli mitä se kuluttaa? 25. Joo. Eli tänne. Heitän uudestaan nämä reaktorkuulan portit.
Ja musta tuntuu, että me on mokannut vielä jossain, että sitten me pitää koota toi vielä uudestaan. Todennäköisesti. Me tarviin. No joo, siis tässä pystyis käyttää tätä näitä blokkeja, mutta me haluan käyttää tätä Turbine Glassia. Ja musta tuntuu, että mulla ei oo tosiaankaan tarpeeksi tuota. Joo, ei mulla kyllä taida olla. Ennekään tota hardennettia. Joo, eihän tää riitä mihinkään. Joo. Elikkä me ajattelin, että miten sittenkin tolle, että me ollaan ainoastaan 2 sivulta lasia ja sit loput on noita, koska sit menis ikuisuus saa ne kaikki lasit. Ja me on laiska. Joo, mutta me tarvitaan sitten näitä, 15 kappaletta. Tänne me oikeastaan tarvitaan 17, koska tähän menee 2. joo. Elikkä 17, 2 tonne. Sitten napataan tommonen. Ja joo, tästä puuttuu vielä muutama, mutta ne valmistuu tossa noin. Niin tyrkitään toi tohon. Ja sitten niin laitellaan tähän näitä. Ehkä tuossa keskellä on niinku toi varsi, mihin tämän turbiinin ne terät niinku silleen, terät, no ne semmoset, ne jutut mitkä siinä pyörii, mitä ne on nimeltään? No nämä rotor bladeit. No, no oli mitä oli. Tehdään niitä. Hyvä, että me laitoin tulemaan lisää sitä terästä. Toi oli tietysti pois päältä. joo. Ai niin joo, sitten vielä yksi juttu. Niin, tonne ylös tarvii joitain blokkeja. Tai no, Wikistä löytyy lista näistä eri blokeista, mutta Enderium on paras, joten no, käytetään sitä. Eli tähän näin, niin kun tää tämän kokoinen tämä turbiini, ja niin kuin tuo reaktorikin, niin tänne ei ole pakko olla tämän kokoinen, mutta tämä on vaan hyvä koko. Niin, laitan tänne näin tämän verran. noin. Tolleen. Ja sitten niin laitetaan tähän näitä. Täyteen tämä. Tai siis tälleen 2 jokaisen suuntaan. Siinä menee pien hetki. Okei. Elikkä nyt laitetaan tänne nämä. Tulee tämä reaktorkuulantti. Samoin tohon. Ja laitetaan, toi on inputti, niin tää on sit outputti. Joten me tänne laitetaan outputti ja tänne, eikö niin, toi on inputti. Okei. Elikkä sitten laitetaan noin. Ja ja sitten me tarvii täältä. Tietysti me piti käydä täältä yhistelees tämä, niin tosta noin toi poikki ja toi poikki. Niin ton pitäisi nyt toimia ja minulla olisi tästä järkyttävä huono FPS, minä yhtään tiedä miksi. Tää niinku yhtäkkiä kävi valokaamaan. Windows, mitä sä teet? Joo. Koska me tarvin vähän lisää tätä lasia. 5 kappaletta muistaakseen, jep.
koska me sit tarviin myös turbine power port. Noin. Elikkä nyt kun me sen tyrkkään tohon. Ja niin kuin toi, niin sille ei oikeasti mitään väliä. Noin. Miinus 107279174777 se olisi niin kuin tossa 79. Niin se on toi ylin. Häh? Aivan! Oo. Elikkä musta tuntuu, että tän pitää olla, se pitää olla toisinpäin. Elikkä tän pitää olla siellä pohjassa. No, se nyt ei iso homma ole. Yksi tämmönen lisää. Ja olisiko se tossa? Tai tossa? Joo. Noin. No, se nyt meni sit sinne. Mites nytte? Joo, nyt se näyttää oikealta. Elikkä nytte. Tää tarvii muuten sitten vettä. Koska niin, no. Onks mulla vettä? On. Koska niin, niin, no. Kun on tämmönen systeemi, niin se tarvii vettä. Höyryturbiini. Ja sille. Niin, mutta me en pysty. Niin, me pitää tehdä yksi tommonen coolant-portti. Että me saan sitä vettä sinne jostain. Tehdä se tänne. Koska me tuun joskus, ei kun, joo tähän. Koska me tuun joskus tekemään kuitenkin toisen tommosen turbiinin, niin on sit valmiiksi. Ilmeisesti se pitää sitten laittaa tätä kautta. Minä yhtään tiedä paljon minä tarviin sitä. Kokeillaan 4 ämpärillisellä. Sitä voi helposti lisätä. Ja tää vrentsa tai jos sä haluat säilyttää sen nesteen. Joo, elikkä tohon toi. Ja fluidukt. Ja vrentsataan. Tänne tuli vähän höyryä. Toi tarvii aika paljon lisää nestettä. Toi tarvii erittäin paljon lisää nestettä. Jos mä teen ihan vaan täältä näin ton fluid exportin ja mitä tää muuten, että onks täällä höyry? Niin tää on täynnä nyt höyryä. Mä en oikeesti tarvi kovin paljon lisää tota. Joo, voi olla, että paljon tänne meni tän reaktori. Joo, tänne meni niin paljon, että joo, mä tungen tänne vähän vettä. Sinne tulee tota vettä. Ja siitä muodostuu sit tota höyryä. Ja sitten nyt
se käyttää tota. Eli nyt napataan toi tosta pois. Noin. Aktivoidaan tämä. Lämpötila käy nousemaan. Aktivoidaan tämä. Se käy käyttämään sitä höyryä. Ja toi käy pyörimään toi jutska. Joo. Eli tosiaan näkyy toi, että toi pyörii koko ajan nopeammin ja nopeammin. Ja tää tuottaa enemmän ja enemmän. Tota noin. Tässä on tää, kun tää kuumenee. En yhtään tiedä, kuinka kuumaksi tää niin kuumenee. Tämä on vaan pelottava tuo 3000 astetta, että kohta se edelleen putum. No joo, ei enää vissiin voi räjähtää. Vissiin. No joo, mutta kuitenkin. Täällä on vettä, täällä on höyryä. Ja tästä näin käy tuottamaan tätä energiaa. Ja me voisin oikeastaan. No oikeastaan me ajattelin tehdä tän ihan tälleen. Niin ja tätä oikeastaan tarvii. No joo, jätetään toi nyt tohon. Että niin. Toi energiamme mieluummin niinku tuon tähän systeemiin Tesseractillä, koska Tesseractissa ei ole sitä semmoista niinkun rajaa sille, että kuinka paljon se pystyy lähettämään tai vastaanottamaan. No joo, tietysti se tarvii niitä liitoksia enemmän, mutta niin ei tule tohon semmoista järkyttävää piuhasotkua ihan vaan sen takia. Eli meillä on yksi Tesseract frame ja sitten meillä on yksi tommonen. No, tähän meni kätevästi. Joo, on täällä bufferissa tarpeeksi tota. Elikkä toi nyt niin toi pyörii koko ajan nopeammin ja tuottaa enemmän ja enemmän. Kohti 5 tonnia. Se virran tuotto. Ja tää ei näköjään kuumene enää enempää. Hyvä. Ja koska tää on suljettu systeemi, niin tänne ei pitäisi koskaan tarvita lisätä tota vettä. Pitäisi. Eli jos me otan tyrkkään tohon, niin meillä on tähän vaan. Oho. Tää tohon nyt vaikka 2, 1, 2, 3. Ja se on energiaa. Ja se lähettää energiaa. Noin. Joo. Ja sitten me menen tänne. Ja mulla on näitä. Jos mä teen siihen vaan tähän. Koska sitten mä saan tästä niin kuin silleen hyvin näitä. Elikkä sitten tänne tämä energiaa. Receiving energy. Noin. Ja noin. Se lähtee tosta menemään kaikkialle. Ja nyt jos me katon tätä. Niin täällä. Joo, bufferi on tyhjä. 12 000 RF. Ja tää vaan jatkaa nopeutumistaan. Odotellaanpa, että se nyt kiihtyy siihen maksimiin. Siinä menee pieni hetki. No niin. Nyt se on siinä about maksiminopeudessa. Ja toi maksimituotto. Ja toi bufferi on täynnä. Koska tää kävi taas pukaamaan. Tää arvostaa, kun tää tekee tälleen. Tää niinku joskus tää niinku mystisesti niinku ei vaan. Tai niinku sille
lakkaa kulettamasta virtaa tuo verkko. Ei kun tuo näyttää vielä offline ja joo. Sitten pitää niinku täältä rikkoa näitä piuhoja ja päivittää tätä. Jos mä vaikka tosta noin napsin, niin se on offline. Nyt se näyttäisi olevan online. Kulkeeks nyt virta? Joo. Elikkä, niin, tää pitää muuta olla tässä modissa. Ja sitten niin, sillä aikaa kun tää kiihtyy, niin tää, jossain just välillä tuo virran tuotto pieneni. Ja silleen, että minäkin tiedän missä johtuu. Ja tää nyt, tässä pitää muistaa, että kun tätä tekee, niin että ei täyteen vettä, koska silloin niin, niin tää ei toimi. Me ollut, tää mennyt täyteen vettäkin ja sitten me sain vähän leikkiä, että me sain sen pois sieltä. Ja... Mitä? Nyt oikeesti. Sehän toimi niinku pienen hetken. Okei, nyt se taas toimii. Joo, auto. Niin kuin toi ME-verkko crash, hää. Tuli ohjelmistovika ja se jumittu ja sit se piti sammuttaa ja käynnistää uudelleen. Joo. Okei. Elikkä, tässä on tietysti tämä. Et niin, kun tää tuottaa niin paljon tätä höyryä, niin noit pystyy tekemään aika monta. Ja yks kun tuottaa tuon 20, no melkein 24 000. Niin, tuolla saa erittäin paljon tuotettu tota... Häh? Mitä? Jos mä teen tälleen. Tää on nyt outoa. Pitäisikö mä käyn sitä peli uudelleen? Tää nyt kävi bugailemaan. Depaikotkin kuolee siellä. Joo. Tää on erittäin hyvin omituista. Mä voisin oikeesti nääkin ottaa pois. Kun me noit silleen tarvittos enää. Mitäs on muuten myös tää, että kun tota virtaa tulee silti, niin tonne, niin toi täyttyy aika äkkiä tämä. Ja myös tuntuu, että tuo saattoi joku tavara lentää maahankin. Mutta toi nyt ainakin toimii. Katsotaan, kuinka kauan se toimii. Nimittäin toi on vähän ongelma, jos oikeasti niin toi tekee tolleen, koska tavaroit käy lentelee äkkiä. Ja joskus se voi olla jopa tämmönen. Okei. Eiku, mitä me nyt hypin tässä? Me laitoin näitä vähän tulemaan, koska me haluan tehdä toisenkin tommosen. Mut, niin. Mitäs tähän oikeesti tehdä? Outputti. Me pitää oikeastaan joku kunnon reitti tonne alas. No. No joo, siinä on piuha mut haittaakse. Se oli kiva aivastus. Joo. Okei, nyt on kunnon reitti alas. Niin. Elikkä me tarvitsemme tommosen import. On tämmönen basic ja piuhoja. Ehkä vähän lisää.
Puuttuu kumia. Okei. Heitäpä sit toi tonne ja noi tonne, tai oikeastaan laittaa vähän lisää vielä. Ettei mun kovin äkkiä uudestaan tarvii, niin tota hommaa tehdä. Nyt vähän näitä piuhoja, kiitos. No, huoh. Ja tietysti näähän kyllä riittää, mutta kummiskin. Noin. Okei. Sitten niin muuten. Mie menin tosta, vaikka mulla on toi elevatori. Joo. Ja siinä menee varmaan jonkun aikaa kyllä loppi käyttää sitä. Kuitenkin. Se 16M. Kun mie ne glowstoneet pulveroin, niin katsotaan kuinka pitkälle se pääsee, koska niin siis, kun se tarvii näin paljon. Ja varmaan arvaatte nämä välivaiheet, kun jokainen tarvii kolme edellistä. Elikkä, tota noin. Se tarvii erittäin hyvin paljon. Katsotaan täältä näitä prosessoreja, niin ne vähenee äkkiä. Ja meillä on vielä edes tommoset mega klusteria. Noin. Nyt loppu prossat. Joo. Elikkä tossa menee kyllä ikuisuus craftata. Pyytän ton verran. Mä tiedän, että minulla ei ole tarpeeksi, mutta pyytää kuitenkin. Joo, mutta jos tuntuu, että tämä jakso alkaa olla kuitenkin nyt siinä mitas, että mietin kovin paljon mitään muuta enää kerkee tehdä. Joo, tässä saa poltella näitä. Miksi täällä ei ole mitään nopeampaa furnaseja? Tai semmoista niinku induktiofurnaseja esimerkiksi. Koska täällä on basic, joo ei. Ei. Täällä on tämä. Sitten olisi Nether-furnas. Emme ole mitään haju oikeasti, minkälainen se on. Ja siinä se niin kuin onkin. Joo. Niin, mutta niin kuin aina, muista tykätä kommentoista, pata niin edelleen. Ja